Tää on mun ihan eka video ja ajattelin kertoa mun mielestä parhaat kaudet Ninjagossa. 5. sijalla on kausi 8. Tykkään siinä siitä moottoripyöräteemasta ja Harumin ja Lloyd söpöstä suhteesta, siis siinä alussa. On se pettäminenkin ihan hyvä kirjoituksen kannalta, kun sit Lloyd on silleen, Cole saa paljon hyviä juttuja. Toisen laulaminen on ihan sika hauskaa mun ja mun kaverin mielestä. 4. sijalla on, mikäpä muukaan kuin riivaus. Tosi huikeeta vuorovaikutusta ninjojen kesken ja Collen haamujuttu on niin hyvä. Rakastan niin paljon sitä, kun siitä tulee haamu. Ja Moro on kans hyvä pahis. Sitten 3. ois Master of the Mountain eli tää 13. kausi. Kallovelho on niin upea ja siitä tulee mieleen tää haamukol. Vanya on kiva kaveri ja Misakoakin nähdään edes joskus. Sitten on lohikäärmeiden nousukausi 1. Tässä tulee niin hyviä hahmoja mukaan sarjaan. Arin ja Ras. Myös Jayllä on paljon kaikkea kiinnostavaa meneillään ja Cole on selkeästi löytänyt perheen. Se on ihan kivaa. Sitten on mun lempikausi ikinä. Tää DR-kausi 2. Tässä on hyvää oikeesti kaikki samat asiat kuin viimekin kaudella, mutta niistä kuvioista tulee parempia. Turnausteema on tosi mielenkiintoinen ja Ras on best. Mut näkyillään.